Teela ja Adam istuvat pääkalolinnan edustalla toimettomina. Adam on tyytyväinen olonsa, mutta Teela kaipaisi vaihtelua. Adam, lähtisitkö kanssani dinosauruslaaksoon keräämään vuorikristalleja? Ilma on nyt niin kuuma, että dinosaurukset eivät jaksa liikkua. Teela, minä en taida jaksaa lähteä sinne. Sitä paitsi minulla on muuta tekemistä. Mutta tässähän sinä vain istut. Lähtisit nyt. Minun pitäisi harjata Kringerin turkki. Sen ennätä tehdä myöhemminkin. Voi Teela kiltti, koskaan ei voi olla varma turvallisuudesta, jos lähtee dinosauruslaaksoon. Joku niistä saattaa vain piristyä ilman lämmetessä. Ajattele, miten pelottavaa siellä on. Minä en lähde, voit olla siitä varma. Paljon mieluummin istuskelen täällä Kringerin kanssa ja katselen kukkia ja kuuntelen lintujen laulua. Sinä olet sitten tylsä ja niin pelokas. Melkein nynny. Voitko todella väittää pelkääväsi niitä? Sinä, iso mies. Kyllä voin. Enkä pidä siitä, että nimittelet minua. Anna minun olla rauhassa. Rauhoitu itsekin ja lepää. Ja kuuntele lintujen laulua, niinkö? Juuri niin. Et voi olla tosissasi. Minä olen pitkästynyt ja kyllästynyt. Kuuletko? Kuulen. Mutta en ymmärrä, miksi sitä minulle valitat. Voi totisesti. Sitä minäkin ihmettelen. Sinä saat minut kohta suuttumaan. Älähän nyt, Teela. Nyt minä olen vihainen. Mutta älä huoli, en häiritse sinun rauhaasi. Hei hei. Hei. Orko, hei, mitä sinä teet? Voisitko sinä tulla kanssani dinosauruslaaksoon? Minä kokeilen uusia taikoja, eikä minua yhtään huvita lopettaa. Tästä tulee vielä jotain suurta. Minusta tulee universumin paras taikuri. Orko, taikureista parhain. Ei sitten. Samanlaisia olette koko joukko. Kukaan ei vitsi lähteä, vaikka kenelläkään ei ole mitään kunnon syytä kieltäytyä. Mutta ei se mitään. Lähden yksin, ettei muiden tarvitse vaivautua. Hei vaan kaikille. Teela menee isänsä, asemiehen työpajalle, mutta ei löydä häntä sieltä. Sitten hän huomaa Jetsledin, He-Manin rakettireen, ja päättää lainata sitä. Isälleen hän jättää lapun, jossa kertoo koeajelustaan. Sitten Teela lähtee Jetsledillä kohti dinosauruslaaksoa. Ai kun täällä on mukavaa. Adamin pelko oli todella turhaa. Adamin pelko ei ollut turhaa, sillä Teela ei ole dinosauruslaaksossa yksin. Hän nauttii olostaan ja on ajatuksissaan, eikä huomaa hordeja, jotka ovat liikkeellä Mantisaurilla, robottiratsulla, joka pystyy eturaajoillaan tarttumaan vastustajansa. Hordak, näetkö? Eikö tuo ole Teela, Eternian valtiatar, aivan yksinään kävelemässä? Totta puhut, Moskitor. Se on juuri hän. Me voimme hyötyä tästä tilanteesta, eikö totta? Niin kai. Mutta oletko varma, ettei He-Man ole lähistöllä? Jätä epäilyt sikseen. Me sieppaamme Teelan ja sitten vaadimme lunnaat hänen ystäviltään, ymmärrätkö? Täydellisesti, Hordak. Mutta miten me teemme sen? No, meidän on yllätettävä hänet. Mene hänen taakseen Mantisaurilla, minä menen tuonne piiloon, ja kun Teela tulee, avaan rintapanssarini, jolloin sieltä ilmestyvä pyörivä ase kaataa hänet. Sinä otat hänet kiinni Mantisaurilla. Minä hyppään kyytiin, ja sitten me viemme Teelan piiloon. Kuulostaa hienolta. Olen valmis. Minä lähden nyt, heti kun kuulet tämän vihellyksen. Lähdet liikkeelle. Tuliko selväksi? Aivan varmasti. Tästä tulee hauskaa. Teela on onnellisen tietämätön näistä suunnitelmista. Hän vain keräilee vuorikristalleja. Myös hän kuulee Moskittorille tarkoitetun viellyksen ja katselee uteliaasti ympärilleen. Hän luuli, että joku dinosauruksesta oli herännyt ja ajatteli lähteä kohti Jetslediä. Mutta koska mitään ei tapahtunut, hän jatkoi keräämistä. Mantisaur tuli hetkeä myöhemmin näkyviin ja alkoi lähestyä Teelaa. Hordak aukasi rintapanssarissa ja Teela kaatui. Teela tajusi vaaran.
Hän nousi ja aikoi lähteä pakoon, mutta juuri sillä hetkellä Mantisaar tarttui hänen inhottavilla robottilailla. Apua! Mitä oikein aiotte? Päästäkää minut vapaaksi heti paikalla. Mihin te oikein kuljetatte minua? Apua, päästäkää! Pidäpäs pienempää ääntä, Eternian valtiatar. Neuvoisin sinua käyttäytymään juuri niin kuin käskemme. Minä en ymmärrä puhettasi. Mitä ihmettä oikein aiot? Minulla ei ainakaan ole mitään arvokasta mukana, jos rikkauksia jätte takaa. Oletpa sinä tyhmä. Ehkä ei sinulla ole mukanasi mitään arvokasta, mutta sinun avullasi voimme saada jotain hyvin tärkeää ja mieluisaa. Kuten esimerkiksi. Mitä sanoisit He-Manin miekasta? Ja sitä paitsi valehtelit, ettei sinulla ole mitään arvokasta mukanasi. Minusta tuntuu, että tuosta sinun ajoneuvostasi saattaa olla meille paljon hyötyä. Jetsledin ette kyllä koske. Älä sinä määräile meitä. Teet niin kuin käskemme. Ehkä olisi parasta nukuttaa hänet. Onko meillä unikaasua mukana, Moskitor? On, ja sitä olisi viisainta käyttää. Silloin hän ei tiedä, mihin hänet viemme. Aivan totta. Minä annan Teelalle unikaasua sillä aikaa, kun sinä nostat Jetsledin kyytiin. Selvä. Te olette oikeita raakalaisia. Odottakaa vain. He-Man ei helpolla luovuta. Luulenpa, että saatte itse kärsiä tästä. Suu kiinni ja kauniita unia. Pääkallolinnan muu väki viettää rauhallisesti päivää. Asemies huolestuu huomatessaan Teelan yhä viipyvän. Adam, tiedätkö missä Teela viipyy? Hän jätti lapun, jossa hän kertoo lähtevänsä ajelulle Jetsledillä, mutta häntä ei kuulu takaisin. No hän suuttui, kun kukaan meistä ei lähtenyt hänen kanssaan dinosauruslaaksoon keräämään vuorikristallia. Jospa on sattunut jotain ikävää. Niin, minä kyllä varoitin häntä. Ehkä meidän pitää kuitenkin vaan odottaa. Uskoisin hänen palaavan pian. Kumpa hän tulisi jo? Asemiehen toivomus ei kuitenkaan toteutunut, ja väki alkoi vaikuttaa yhä levottomammalta. Epätietoisuus tuntui painostavalta. Orko yritti lievittää tunnelmaa. Älkää hermostuko, olenhan minä paikalla. Oi orko taikavoimaas käytä, ja mahtis meille näytää. Poista suru ja murhekin ja tuo Teela takaisin. Voi orko. Huomaatko, ettei tuo auta? Tuohan on Teelan vanha nukke. Jokin taisi mennä pieleen taas. Orko, et sinä ennenkään ole osannut taikoa ihmisiä takaisin. Adam, hän yritti parhaansa tyttäreni auttamiseksi. Pitäisikö sinun nyt tehdä jotain? Ehkä minun pitäisi, mutta minusta voisimme odottaa vielä jonkin aikaa. Kas, tuolta tulee Clamchamp. Onko Teela täällä? Ei ole. Tiedätkö jotain hänestä? Olemme huolestuneita, koska hän on ollut pitkän aikaa poissa. Kulkiessani dinosauruslaakson reunatietä näin toisella puolella laaksoa tapahtuvan kummia. Mutta kaikki oli niin kaukana ja kävi niin äkkiä, ettei voi olla varma tapahtumista. No kerro pian. Luulen, että jotkut vangitsivat Teelan. Siellä oli näkemäni mukaan 2 oliota, jotka olivat joko hordeja tai skeletorimiehiä. Ja lisäksi siellä oli jokin ratsu. Se olisi voinut olla Mantisaur. Adam, nyt meidän pitää toimia. Käytä taikamiekkaasi. Kautta pääkallolinnan mahdin minulla on taikavoimaa! Lausuttua nämä sanat prinssi Adam muuttui He-Maniksi. Ja Klinger muuttui pelottavaksi taistelutiikeriksi. He-Man riesi miekkoineen kiireesti Clamchampin luo. Clamchamp, oletko varma, ettei dinosauruksia ollut paikalla, kun Teela vangittiin? Olen, sillä oliot olivat niin pieniä, etten erottanut niitä laakson toiselta puolelta. Ja dinosaurukset ovat niin valtavia, ettei niitä voi olla näkemättä. Valmistautukaa Teelan vapautusretkeen! King Grandor, Teela on kidnappattu. Mitä aiotte tehdä? Olen pyytänyt muita valmistautumaan, ja sitten aloitamme tutkimukset dinosauruslaaksosta, jossa Teela on viimeksi nähty. Olkaa varovaisia.
mutta pelottomia taistelemaan Teelan puolesta. Me tarvitsemme häntä, ja hän tarvitsee meitä nyt. Auttakaa häntä parhaan taitonne mukaan, ja pitäkää minut ajan tasalla. Jos tarvitsette jotain, mitä voin teille antaa, älkää epäröikö pyytää. Sen teemme, ja taistelemme niin hyvin kuin pystymme. Minä luotan sinuun, Hiiman. Kiitos. Yritän olla luottamuksen arvoinen. Sorceres, Teela on vangittu, kuten varmasti tiedätkin. Aiomme lähteä pelastamaan häntä. Voitko jotenkin auttaa meitä? Niin, tilanne on vakava. Muistakaa, että Teela on viisas nainen. Hän on varmasti yrittänyt jättää teille merkkejä, jos se on ollut mahdollista. Olkaa siis tarkkaavaisia. Kun tiedätte enemmän, lähettäkää joku luokseni, niin yritän keksiä jonkin hyvän neuvon. Kulkekaa vaistonne mukaan Teelaa ajatellen. Miettikää, mitä hän ja ne, jotka veivät hänet, ovat ajatelleet löytämienne jälkien kohdalla. Kiitos neuvosta. Lähetän jonkun luoksesi myöhemmin. Muut valmistautuivat matkaan Hiimanin keskustellessa. Kun joukko oli koossa, se lähti Hiimanin johdolla kulkemaan kohti Dinosauruslaaksoa. Samanaikaisesti hordit jatkoivat matkaansa Teela mukanaan Dinosauruslaaksosta poispäin. He tulivat paikkaan, joka oli piilossa hordien alueen keskellä ja jota oli helppo vartioida. Saatuaan Teelan vankilaan, hordit alkoivat neuvotella vapautusvaatimuksista Hordakin ja Moskittorin johdolla. He eivät tienneet, että Teela oli herännyt kesken matkaa. Hän oli löytänyt taskustaan pieniä vuorikristallin paloja, joita oli kerännyt Dinosauruslaaksosta, ja pudotellut niitä vaivukkaa matkan jatkuessa eteenpäin. Eternian valtius olisi minulle erittäin mieluisaa. Luulenpa, että unelmani nyt toteutuu. Aivan niin, Hordak. Lumottu miekka on oivallinen maksu Teelan vapauttamisesta. Moskitor, nyt puhut asiaa. Vaadimme lumotun miekan Hiimanilta. Juuri niin voisimme tehdä, mutta miten kerromme sen heille? Suunnitelmamme täytyy olla ovela. Mitä jos lähettäisimme viestihaukkamme viemään heille sanan ja sopisimme tapaamisen heidän kanssaan jonnekin kertomatta itsestämme sen enempää? Heidän on pakko tulla paikalle. Hienoa. Haen haukan tänne. Minä kirjoitan viestin sillä aikaa. Tässä lintu nyt on. Onko viestisi valmis? On, Moskitor. Kuuntelepas. Meillä on prinsessa Teela vankinamme, emmekä vapauta häntä, ellei ehtoihimme suostuta. Haluamme tavata yhden teistä ilman aseita Dinosauruslaakson eteläkärjessä huomenna auringonlaskun aikaan. No, mitä mieltä olet, Moskitor? Uskon sen tehoavan. Haluaisin nyt oikeastaan hoitaa 2 kärpästä yhdellä iskulla. Mitä oikein tarkoittaa? Eikö Eternian valtius ole sinulle tarpeeksi? Ajattele nyt. Miksi en haluaisi hyötyä tilanteesta, jollaisen saa vain kerran elämässä? Haluan kostaa vanhalle opettajalleni Skeletorille. Toki siinäkin on kostoa kerrakseen, kun saan Eternian valtiuden. Mutta häntä voisi kiusata myös sitä ennen. Mitä sitten aiot tehdä, Hordak? Älä vain tee mitään sellaista, joka voisi vaarantaa valtiuden. Ajattele, jos Skeletor joukkoinen alkaa myös etsiä Teelaa. Etkö luota minuun? Tiedän täsmälleen, mitä teen. Toivottavasti. Älä edes epäile. Mene vartioimaan Teelaa ja jätä ajatteleminen minulle. Kerron sinulle sitten suunnitelmasta, jossa saat auttaa minua. Sekä Hordak että Teela ajattelevat nyt kuumeisesti. Teela miettii, miten pääsisi vapaaksi tai saisi lähetetyksi viestin sijainnistaan pääkallolinnaan. Samalla hän kuuntelee tarkkaavaisesti hordien käymiä keskusteluja. Hordak taas haluaisi kostaa Skeletorille ja päättääkin lähettää viestin myös Käärmelinnaan. Moskitor! Aion lähettää Skeletorille samankaltaisen viestin kuin Hiimanille. Sovin heidän kanssaan tapaamisen samaan aikaan ja samaan paikkaan, joten Hiiman luulee Skeletorin vieneen Teelan. Skeletor on takuulla äimänä luulessaan Hiimanin lähettäneen hänelle viestin aivan piloillaan. Kun olen sivusta seurannut heidän nahisteluaan riittävän kauan, ilmestyn paikalle ja otan vallan tällä planeetalla. Sillä Hiimanin on pakko luovuttaa miekka minulle.
Siitä tulee varmasti näkemisen arvoista. Teela on vankilassa raivoissaan kuunnellessaan hordien juonittelua. Nähdessään haukan lähtevän lentoon aivan vierestään, hän alkaa kutsua sitä luokseen haukan ääntelyä muistuttavilla äänillä. Hordit eivät huomaa mitään, ja haukka lähestyykin viesti kynsissään. Teela ei voi kirjoittaa viestiä, joten hänen on keksittävä jotain muuta. Hän panee haukan nokkaan pienen palan vuorikristallia ja heittää linnun päälle multaa, toivoen jonkun tunnistavan maaperän laadun. Se ei ole kovinkaan varmaa, mutta saattaisi johtaa tuloksiin. He-Manin etsintäjoukot ovat tällä välillä saapuneet Dinosauruslaaksoon, ja kaikki tutkivat mahdollisia johtolankoja. Tässähän on sen vekottimen jäljet, joka on vienyt Teelan. Panen vaikka pääni pantiksi, että se on ollut mantisaur. Se hordien viheliäinen ratsu. Etkö sanonutkin, että se saattaisi olla se Clamp-Champ? Kyllä. Juuri niin minä sanoin, mutta voimmehan varmistaa asian kysymällä Rio Blastilta. Hänhän on nähnyt sen lähempää kuin muut. Rio Blast! Tulisitko tänne harjoittelemasta niitä laserlaukauksia? Luulenpa, että lasertykistäni lähtee nyt laukaus, joka pysäyttää Panthorin, Skeletorin ilkeän ratsun. Mitä asiaa teillä on? Voitko sanoa varmuudella, ovatko nämä jäljet mantisaurin? Me Clamp-Champin kanssa tulimme siihen tulokseen. Katsotaanpa. Kyllä, ne ovat juuri niitä. 101%, siis hordit ovat vieneet Teelan. Ne typerykset. Mitähän niillä on mielessään? Luulenpa, että meidän on parasta mennä takaisin pääkallolinnaan. Hordit vaativat varmasti jotakin Teelan lunnaiksi. Lähdetään. He-Man saapuu joukkoineen linnan pihaan samalla hetkellä kuin viestihaukka. Skeletor saa Hordakin viestin, mutta saatuaan sen hän vain nauraa ilkeästi. He-Man sen sijaan suhtautuu asiaan totisemmin. Luettaan viestin, hän alkaa tutkia haukkaa huolellisesti, löytääkseen merkkejä sen asuinpaikasta. Ja löytääkin vuorikristallin palan. Kuunnelkaa kaikki. Teela on jättänyt meille viestin. Löysin palan vuorikristallia. Teelahan lähti etsimään juuri sitä. Kyllä, tyttäreni jätti lähtiessään kirjeen minulle, jossa kertoi lainaavansa Jetslediä hakeakseen vuorikristalleja. Mutta eikö tuo haukka ole yltäpäätä pölyssä? On. Voisitko tutkia sitä laboratoriossa sillä aikaa, kun me muut mietimme, mitä voimme tehdä pelastaaksemme Teelan? He-Man. Niin, Rio Blast. Emmekö voisi jotenkin yllättää sen hordin, joka tulee paikalle, siepata hänet ja yrittää vaihtaa häntä Teelaan? En usko, että uskallamme ottaa sitä riskiä. Ajatus sinänsä on ihan hyvä, mutta luulenpa meneväni sinne yksikseni. He-Man! Asemies pyysi minua sanomaan, että haukan selästä löytynyt maa on hyvin rautapitoista. Hän uskoo sen olevan peräisin Dinosauruslaaksosta luoteeseen olevalta tasangolta. Kiitos, Clamp-Champ. Minusta me voisimme nyt levätä ja kerätä voimia ne 2 tuntia, jotka meillä on aikaa. Sen jälkeen menemme ja teemme parhaamme Teelan hyväksi. Muiden vetätyessä levolle He-Man kulkee miettien kohti asemiehen pajaa. Siellä hän tutkii maanäytettä ja suunnittelee taktiikkaa, sillä tulevana päivänä taisteluja varmasti tulee riittämään. Hän ihmettelee, ettei Skeletori ole näkynyt vähän aikaan. He lähtevät liikkeelle aamun valjetessa.
He-Manilla on monia uusia suunnitelmia, joiden avulla hän toivoo voimansa voittaa vastustajat. He-Man joukkoineen vaikuttaa jännittyneeltä. Kun sovittu tapaamispaikka lähenee, He-Man pysäyttää joukkonsa. Kuunnelkaa. Te muut jäätte tähän ja odotatte. Tuonne käskettiin vain yksi meistä ja neuvoa on paras noudattaa. Piiloutukaa lähistölle niin, että voimme tarvittaessa lähteä nopeasti. Yrittäkää saada selville, ketä näillä liikuskelee, mutta älkää paljastako itseänne. He-Man saapuu sovittuun paikkaan jo hieman ennen määrättyä aikaa, voidakseen tarkkailla ympäristöään. Yllätyksekseen hän näkee myös Skeletorin saapuvan paikalle. Skeletor! Minäpä hyvinkin, He-Man. Minä Eternian mahtavin mies. Älä kehu itseäsi, vaan kerro mitä sinä täällä teet. Sinäkö lähetit viestin? Ha! En tietenkään sinä typerys. Luulepa, että jollakulla on asiaa meille molemmille. No niin, ystäväiseni. Olettekin jo varmasti ihmetelleet, mitä te täällä teette. Minulla on tärkeää asiaa teille molemmille, eikä siinä ole mitään nauramista. Haluan Eternian valtiaaksi. Ja minulla on keinot päästä tavoitteeseeni. Sano asiasi, äläkä kiertele. Eipäs hoppuilla, minä määrään nyt tahdin. Olen saanut liian kauan olla teidän valtanne alla, mutta nyt se on loppu. He-Man, haluan lumotun miekkasi, ja Skeletor, sinäkin saat tyytyä häviäjän osaan. Minä teen nyt sen, mitä sinä olet yrittänyt jo monia vuosia. Oppilaastasi on tullut opettajansa mahtavampi. Minulla on keinoni, joilla olen pärjännyt Skeletoria vastaan, ja luulenpa, että ne tehoavat sinuunkin. Sinulla on ollut vain onnea, He-Man. Minä olen Eternian mahtavin. Ratkaiskaa erimielisyytenne muualla. Haluan lumotun miekan, tai Teelan kohtalo jää epäselväksi. Voi sinua, Hordak, sinä typerys. Minun vakojani ovat seuranneet sinua ja sinun miehiäsi koko ajan, kun te olette juonineet Teelan kohtaloa. Sillä aikaa, kun sinä, Hordak, kehut itseäsi ja tulevaisuuttasi, ovat minun mieheni käyneet hakemassa Teelan, joten valtti taitaa olla nyt minulla. Ei voi olla totta. En usko sinua. He-Man, ehtoni ovat samat kuin Hordakilla. Haluan saada lumotun miekkasi, sillä Teela on nyt minun hallussani. Tapaamme huomenna samassa paikassa saman aikaan. Ja saatuani miekan, päästän Teelan vapaaksi. Tavataan vaan. Mutta uskoisin meidän tapaavan jo sitä ennen. Pikemmin kuin uskotkaan. Turhaan yrität, He-Man. Minua ei ole niin helppo petkuttaa kuin tuota tyhmää Hordakia. Hordak, luulitko todella voivasi petkuttaa minua, universumin viisainta miestä, sinä typerys? Älä uhoa, Skeletor. En usko, että puheesi ovat totta. Minä lähden. Tulkaa tänne. Meidän on neuvoteltava. Mitä he kertoivat, He-Man? Mitä Skeletor teki siellä? Meillä on 24 tuntia aikaa Teelan vapauttamiseksi. Muuten menetämme lumotun miekan. Voi Teela parkkaa. Mitä me nyt teemme? Hyvä kysymys, asemies. Jonkun on lähdettävä pikaisesti linnaan kertomaan asiasta. Luulisin Orpon sopivan siihen tehtävään. Minä olen valmis. Minne päin lähdette, jotta palatessani löydän teidät? Lähdemme kohti Käärmelinnaa. Löydät meidät varmasti taikojesi avulla. Hei hei kaikille! Tulkaa kaikki tänne! Minulla on uutisia Teelasta! Mitä te olette saaneet selville? Onko Teela saatu jo vapaaksi? Voi hallitsija hyvä. Niin hyviä uutisia minulla ei todellakaan ole. Itse asiassa Skeletorin miehet eivät Teelan. Meidän neuvotellessamme Hordien kanssa. Vai niin? Joko He-Man lähti joukkoinen kohti Skeletorin majapaikkaa? Skeletor antoi meille 24 tuntia aikaa miettiä. Ja sen jälkeen hän vaatii lumottua miekkaa Teelan vapauttamista vastaan. Vai niin asiat ovat? Meidän täytyy nyt keksiä jotain. Onko sinulla, Sorceres, ideoita? Niin, hyvä haltijatar Kiltti. Voitko auttaa? Olen kovasti miettinyt asioita sitten Teelan katoamisen. Kerro He-Manille tämä neuvo. Katso, valvo ja huomioi.
Älä tule koskaan välinpitämättömäksi. Huolehdi joukoistasi, kuuntele heitä ja pysy kaidalla tiellä. Varokaa ahtaita paikkoja. Kiitos neuvoistasi ja näkemiin, Highlander ja Sorceres. Orko lähti linnasta ja löysi pian He-Manin miehineen. Hän kertoi heille Sorceresin neuvon. He-Man kuunteli sen tarkkaavaisesti. Olihan Sorceres tunnettu hyvistä neuvoistaan. Sillä aikaa Käärmelinnassa Skeletor kuunteli miestensä kertomusta Teelan kaappauksesta. Kertokaa minulle, mitä teitte. Avata Blast Attack. Hiivimme hiljaa kohti sitä mökkiä, jossa he pitivät Teelaa. Tietysti, niinhän minä käskin. Toivottavasti te taulapäät teitte myös kaiken muun niin kuin minä käskin. Tietysti, mestari. Siellä oli vahdissa muutama hordi, ja kauempana huomasimme niitä vielä lisää. Lähetimme Squeezin sinne pitkine käsineen. Nähdessään hänet ne pöllöt lähtivät yhtenä rykelmänä häntä kohti, jolloin Squeeze sai heidät helposti vangituksi. Minä ja Ninjor kävimme vartijoiden kimppuun. Jatka sinä, Ninjor. Joo, minun taistellessani Blast Attack hoiteli pari muuta kaveria. Skeletor, sinun olisi pitänyt nähdä niiden ilmeet, kun Blast Attack hajosi kahtia. Ensin he miettivät, kumman puolen kanssa heidän pitäisi jatkaa taistelua, mutta huomattua, että molemmat puoliskot toimivat, he lähtivät karkuun. Hyvä. Kuka teistä sitten haki Teelan? Ette kai vain innostuksissanne jättäneet häntä sinne? Minä hänet hain. Miten teit sen, Scareglaw? Majassa oli pimeää ja minun luurankoni alkoi ekkua. Teela kirkaisi, mutta pysyi silti yllättävän kovahermoisena. Hän on vihollisen puolella, älä kehu häntä. En. Joka tapauksessa nappasin hänet syliini sidottuani hänet ensin. Sitten syöksymme Spiderin luo. Otitteko te minun kallisarvoisen Spiderini? Missä te sen hämähäkkiaukoja tarvitsitte? Älä kiinni. Sen kanssa on helpompi edetä vaikeaa kulkuisessa maastossa ja lisäksi saimme Teelan kiinnitetyksi sen leukapiiteen. No olkoon, mutta kukaan ei tästä lähtien ota kulkuneuvoani ilman lupaani. En rankaise teitä nyt, sillä He-Man on miehinen takulla tulossa tänne. Meidän on lähdettävä taisteluun, mutta sitä ennen aion käydä tarkistamassa, että Teelalla on kaikki hyvin. Skeletor menee maanalaisen kammion, johon hän on Teelan sulkenut. Sinne pääseminen on äärimmäisen vaikeaa, mutta Skeletor tietää kaikki ansat. Portaista joka 6 on pettävä ja kammion sisälle päästäkseen on Skeletorin ylitettävä maanalainen puro. Sitten on löydettävä oikea numerojärjestelmä ennen kuin kammion ovi aukeaa. No Teela, mitä pidät olostasi luonani? Oletko ollut tyytyväinen? Älä ilku siinä. Tiedät varsin hyvin, että He-Man ei taivu sinun ehtoihisi. On sinussa sisua, se myönnettäköön, mutta et kai luule, että typerä He-Man voittaisi minun universumin ovelimman ja mahtavimman miehen. Kyllä luulen. Tuolla ovat Skeletorin miehet. Meidän on taisteltava. Minä menen taistelutiikerille edessä. Seurakkaa! Skeletorin ja He-Manin miehet kohtaavat. Hurjaakin hurjempi taistelu alkaa. Taistelutiikeri kohtaa perivihollisensa, Skeletorin Panthorin. He-Man taistelee miekallaan Skeletorin kanssa, ja Skeletor tekee kaikkensa saadakseen miekan, ja apurit auttavat häntä. Lambsam tarttuu robottikädellään Blast Attackia jalkaan, mutta tämä jakaantuu 2 osaan. Ninjor onnistuu saamaan otteen asemiehestä, mutta silloin Rotar tulee vinhasti pyörien kädet levällään ja ajaa Ninjorin ja Blast Attackin molemmat puoliskot pakoon. Squeeze tulee ja vangitsee valtaisilla käsillään kaikki He-Manin miehet. Samaan aikaan He-Man käy yhä taistelua Skeletorin kanssa. Orko on vielä vapaana ja hän menee kertomaan He-Manille tilanteesta. He-Man! Squeeze on kuljettamassa asemiestä Clamchampia ja Rotaria pois. Voisin yrittää taikoa meille lisää miehiä. Oi Orko, taika Ei nyt, Orko! Hae Rio Paas tänne, hän on tuolla kauempana! Oletko pulassa, He-Man? Rio Blastin lasertykki osuu kuitenkin juuri sillä hetkellä Skeletorin jalkojen juureen. Ja Skeletor lähtee pakoon pelastaakseen nahkansa. Panthor juoksee kuin vimmattu Skeletor selässään.
He-Man syöksyi kohti Squeezea, joka on heittämässä toisia pohjattomaan rotkoon. Kestäkää vielä hetki! Me olemme tulossa! Varo, He-Man! Hyvä Rioplast! Olet Eternian taitavin laserin käsittelijä. Squeeze irrotti otteensa. Me voitimme! Me voitimme! Niin, tämä erä on meidän. Mutta Teelaa ei ole vielä vapautettu. Eikä aikaa ole jäljelle kuin 12 tuntia. He-Manilla ja hänen miehillään on tiukat paikat. Kaikki miettivät, mitä voisivat tehdä tilanteen selvittämiseksi. Teela ei voi muuta kuin istua ja kuunnella, mitä yläpuolella tapahtuu. Häntä lohduttaa tieto, että Skeletor on hävinnyt yhden taistelun. Mutta hän tietää myös ajan kuluvan. He-Man miehinen etenee edelleen kohti Käärmelinnaa. Skeletor on asettanut matkan varrelle monia ansoja, jotka on taidokkaasti kätketty. Orko on kuitenkin innoissaan saavutetusta voitosta ja on siksi varomaton. Hän alkaa vajota keskellä tietä olevaan suonsilmäkkeeseen. Apua! Minun on pelastettava itseni taikomalla. Oi orko taikavoimaas käytä ja mahtis meille näytää. Suo kuivata nopeasti ja orko pelasta varmasti. Ole nyt orko taikomatta enää mitään, sillä nyt suo alkoi levitä ja sinä olet sen keskellä. Odota vähän, niin heitämme köyden ja taistelutiikeri vetää sinut ylös. Ajoa! Nopeasti! Saitko siitä otteen, orko? Sain, mutta olen kaulaani myöten täällä Skeletorin ansassa. Pidä nyt kiinni. Vedä taistelutiikeri. Oi kiitos, taistelutiikeri. Tuolla on käärmeitä. Meidän on oltava varovaisia, ettei yksikään niistä pääse yllättämään meitä. Meidän on saatava selville, missä he pitävät Teelaa vankina. Lähdetään. Se, joka havaitsee merkkejä Teelasta, päästää tällaisen äänimerkin. Asemies, johda joukkoa täällä. Minä yritän hiipiä taikamiekan kanssa Teelan luokse. Tulkaa. He-Man on auttamassa tytärtäni, ja meidän on yritettävä estää Skeletoria vaikeuttamasta hänen kulkuaan. Onneksi suurin osa miehistä on täällä ulkona, joten vartioita on sisäalueella vähän. Pääsinpä sisälle Käärmelinnaan kenenkään huomaamatta, mutta Teelan löytäminen on mahdotonta ilman lumottua miekkaa. Lumottu miekka. Näytä minulle tie Teelan luokseen. Mitä ihmettä? Miekan kärki osoittaa suoraan alaspäin. Teela on siis jossain alempana, mutta missä? Äänistä päätellen asemies on joutunut yhteenottoon Skeletorin kanssa. Minulla ei ole siis paljon aikaa. Tuossa on peili. Mitä Sorceres sanokaan olennaisesta ja epäolennaisesta? Portaat. Varo joka askelta, sanoi Sorceres. Onneksi minulla on asemiehen mikroluotain mukana. Nyt eteenpäin. Askelia ja merkillisiä ääniä. Se kuulostaa aivan isäni uudelta mikroluotaimelta, jota hän kokeili muutamia päiviä sitten. Teela! Missä sinä olet? Täällä lukon takana. Sinun on löydettävä oikea numerojärjestelmä. Kiitos tiedosta. Taidanpa kokeilla lumotun miekan voimaa. Kas näin! Se avautui! Teela, nyt meidän on selvittävä nopeasti pois täältä. Muut ovat varmasti kovilla tuolla ulkona. Meidän on autettava heitä. He-Man, juostaan. Missä taistelutiikeri on? Se odottaa minua tuolla ylhäällä. Voimme ratsastaa sille. Ei. Minun on haettava Jetsled. Tiedän, mihin he veivät sen. Mutta toimi nopeasti. Nyt minun pitää hämätä Skeletor, ettei hän huomaa Teelan paineen. He-Man nousee portaat Käärmelinnan halliin kohdatakseen Skeletorin, jotta Teelalle jäisi aikaa hakea Jetsled. Miten uskallat kulkea täällä, He-Man? Tämä on minun linnani. Sinun sietäisi varoa. Komennan joukkoni perääntymään.
Tapaamme Dinosauruslaakson reunalla sovittuun aikaan. Siinä he menevät. Minä, Skeletor, olen mahtavin. En koskaan unohda Skeletorin ilmettä perääntyessämme. Luuleekohan hän edelleen Teelan olevan vankina? Mutta onneksi en ole. Kiitos ystävieni, jotka voittivat Eternian ovelimman miehen. Mitä? Onko sinut aivopesty? Ei. Se oli vain suora lainaus miehen puheesta, joka on järjestänyt meille enemmän kuin tarpeeksi harmaa. Tuo oli varmaan Skeletor, joka halkesi raivosta huomattuaan Teelan paineen.